Onko kapteeni Lapus jollakin enemmän kuin 37 pistettä ilmoittautuko sellainen joukkue tähän palkintojen jatkoon? Ei niin, mutta mitä olisi tässä jo pitää esimaailmassa kyseen. Kerrankin niin. No niin, aloitan palkintojen jako mitalistien osalta ja muut sijoitukset tarkistetaan sitten myöhemmin. Tajuttoman pitkän tauon jälkeen voittajaksi on yllättäen tullut OSL:n länsipuolelta. Matti Kylän takkikerho ykkönen joukkueella Daniel Eberin, Asko Hentunen, Mika Eberin, Kari Niemi. Daniel ei päässyt Ouluun, joten hän tuli tänne. Matti Kylän karsinta on aina tunnetusti kovia, että osa porukasta joutuu eri paikkakunnille. Ja sitten hopeaa otti viime vuoden mestari joukkue. Eli Perttu Anttila, Tero Kokkila, Henry. Anteeksi, mut karkea voi tuoda mestari. Hetkinen. Viimarvoitti karkea jo. Perttu Anttila, Tero Kokkila, Henry Koskinen, Harri Laakso. Tuli sieltä puskista silloin, että aina muistetaan väärin. No niin, Etmas. Se jäi katsotaan niin päälle. Niin kuin vuosikerto, mutta siis tehdään. Tämähän on viime vuotinen kerto. Ja bronssia otti viime vuoden mestari virallisesti Kardee ykkönen. Jan Ristö, Samu Ristö ja Sami Kinnunen. Sentään puolikas tästä kolmikosta tällä kertaa meikäläisille. Janne armahti. Onneksi olkoon. Tommi, onneksi olkoon. Siellä sitten Kimmo ottelee kuvia sieltä. Ja nyt kilpailun ohi voitte hymyillä. Naurat on tossa ihan kärpällä. Ja kapteeni, katsotaan sitten tulokset sitten CS-risalsissa, että menee oikein vahvuuslaskentaan. Ei, kiitokset pelaajille. Ja ensi kauan tänä JSM-jälkeen, niin 20-vuotisjuhla Sakkikoti-areena täällä jo pienen purtelon merkeissä kello 18, jos joku haluaa jäädä.